Suomalaista tanssimusiikkia tukemassa. Vuokraturva ja myyntiturva. Ollaan taas laivalla. Me ollaan taas laivalla. Täällä on mukava olla. Tuli ihan hirveästi porukkaa. Tuliko kunnon enkore teille? No eilen tuli kyllä kunnon enkore, että sanotaan, että kaikessa mitä tuolla teki, ihmiset oli kyllä ihan niin kuin satasella mukana. Ja mikä sen parempaa? Joo, mä huomasin keikan jälkeen, että sä lähdit aika äkkiä pois. Ja mulla olisi ollut vielä muutama asia tästä päivästä, mutta sit sun keikkakaveri sanoi, taisiko olla kitaristi vai kuka se oli, niin sanoi, että sä oot kuulemma ollut kovaa juoksea aikoinaan, että 100 metriä 11 sekuntia, niin on ihmekkää, että lähdettiin nopeasti. Pitääkö tämä paikkansa? Se pitää paikkansa. Ja mulla on semmoinen tapa, että kun tämä musiikin pitäisi antaa ihmisille, niin pitäisi antaa myös itselle. Ja eilen oli niin hyvä keikka, se tietyllä tavalla voisi sanoa, että se ehkä vähän menee tunteisiin silleen tietyllä tasolla, niin mulla on aina semmoinen pieni hetki, että mun yksin. Okei. Mites toi juoksu? Siis oot sä olla ihan Suomen mestaruustasolla vai miten sä? Joo, SM-tasolla juoksin toistakymmentä vuotta. 26-vuotiaana. Vähän ennen tangomarkkinoita lopettelin. Aha, montako pokalia kotona? No niitä, kyllä niitä on ihan pokaleita. Että muutama Suomen mestaruusmitalia ja Pohjois-Suomen mestaruuksia ja tämmöistä kansallista tasoa. Ja vielä pikkusen, tämä on mielenkiintoinen asia, että mä oon niinku unissa treenannut ja sitten tämmöiseen kilpailuun pääsen, niin se uni loppuu. Vau! Wow. Ja mun täytyy todennäköisesti vielä veteraaneissa juosta. Ilman muuta. Hei, sitten toinen asia. Kuulin, että imitoit. Se on hyvä imitoimaan. Mistä semmoista kuulitoon? En mä tietysti kuule. Sitä kuulee. Ja tulee jonkun verran imitoitua, mutta ei silleen ihan tämmöistä höpöhöpöhommaa. Ei se mitään höpöhöpöhommaa, kun on hyvä imitoimaa. Voisitko sä heittää jonkun imitoinnin, mikä on semmoinen suosikki imitointi juttu? Kato sieltä tulee. No, Marja-Liisahan sitä on tullut. Paino menee vaan. Vähän niin kuin ääni on niin kuin Essan jalan, mutta kokeillaan vähän Kyllä mies sanoi, että hartsan kauttiisi ja myllyllä oli siinä kans ja oltiin hartsan kanssa siinä silleen niin, ja ensimmäinen lapsihan me tehtiin perinteisellä tyylillä ja sitten hartsa kysyi minulta sitä aamusta, että miltä se tuntui, niin mies sanoi, että aika miedolta. Kaikki on joukoturkkaa, mutta se on semmoinen, se on ehkä just sitä niin kuin siinä hetkessä semmoista, kun äijän kanssa vaikka roudataan tai tehdään, niin koko ajan tulee jotain semmoista. Mutta se on just sitten, kun sanotte, että teet tuota tai tätä, niin tulee heti, että ei. Sori. Siinä on Mikko Koivu. Mikko Koivu. Joo, siis hei. Terveisiä kaikille. No hei, tähän loppuu. Mitä elämä, hymyileekö elämä? No, elämä hymyilee välillä ja välillä se ei hymyile, mutta tällä hetkellä hymyilee ja tässä on kova keikkarundi niin sanotusti päättymässä, että saa vähän levähdellä. On ollut ilo ja kunnia tehdä taas ihan Lapista laivaan keikkoja ja ihmiset on käynyt kovasti. Tämä on hieno ala kumminkin.